on se kyllä. On se. Oi, hyvä. Kyllä siellä on. Näyttää Amoliksella kontrolli päällä. On todella. Jussi taistelee. Ei saa kättä kuppiin. On vielä latvialainen takapaino, legendaarinen. Hyvä! Nyt on tiukkaa kontrollitaistelua. Jussi antaa hyviä. Pystyy pitää. Amolis näyttää, että on kontrollissa. On tiukka matsi. Jussi antaa jatkuvia päässejä. Mikä taistelu? Jäätävä sota. Oi! Meni merenneille. Vote on hänen mielestään hyvä. Oi, kyllä. On se. Laitetaan.